Oinas on ollut aktiivinen uittopitäjä. Oinaa pohjoispuolella on sijainnut javaruksen vastuu, jossa tukkeja on kerätty yhteen vietäväksi Kemijärveen. Uiton pyrästyksessä olivat töissä kaikki kylän miehet aina heinannostoon saakka. Parhaimmillaan uittotukkien suma oli niin tiukka, että ihmiset pystyivät kävelemään rannalta toisille tukkien päällä. Kesällä miehet olivat uitossa ja maataloustöissä ja talvella he olivat savotoilla pitkin Itälapin metsiä. Savotoilla miehet kaatoivat puut ja kuljettivat ne hevosilla ja reillä odottamaan uittoa ja kuljetusta kauemmas jalostettavaksi. Uiton valmistelut alkoivat huhtikuun alussa. Tukkeja uitettiin aina Kemijärveen ja Luusuan saakka. Hinaavia laivoja oli kymmenkunta, joista kaksi oli nimeltään Alli ja Leo. Uittosuman hinaaminen Luusuaan 70 kilometrin päähän kesti kaksi vuorokautta. Viimeiset uitot tehtiin vuonna 1991.